Sun ääntä ei kuule, kun mulla on mikrofoni. Eli pari koria palloa per naama. Otetaan 3 koria, koska sit se on muuta liikaa keräämistä meillä. Mä en pitää mennä paikkaan kaikki alastuvan jäädätkin. Mä en usko, että niitä nulleja paljon, kun me pelata. Niin, kun me pitää osua greeniin, että silleen tapahtuisi. Siinä on 50. Noni. Me mennään tiiboksia kertoa, mistä haaste on kyse. Me ollaan tällä hetkellä kurkissa. Kiitos Kurk. Itse asiassa ne sulki Hills-kentän meillä. Te näette videon nimestä, mikä video on kyseessä. Mutta nyt on niinku preppaus, tarvitaan palloita jotenkin tätä varten. Onko se kolmas väylällä Hillsin? Hillsin kolmosella. Joo, mennään katsoa se, miltä se näyttää, koska siellä on kanssa 7 vai 8, onko se? Joka on kans ihan ok. Se on siellä ylhäällä, niin sinne näkee. Näkee se alas, se iso greeni. Joo. Et me voidaan katsoa vähän niinku... Mä luulen, että tää eka on parempi. Mutta ei mitään, lähdetään tonne, mä selitän mistä on kyse. Camera action. Voit sä tähän jotain autoa, että tää menee nopeammin? Ei vaan, parkkipaikalla ei saa ajaa nopeet. Ei taas sama. Hacks, wall hacks. Eli kolmas väylä. Joo. Vähän näin. Eli homman nimi on, että me pelataan 2 väylää. Tää on pari viitoin, pari nelon. Me ei kuvata tätä, kun me tarvitaan lämpöä, eiks vaan? Kaikki mahdollinen lämpö. Sitten kolmas väylä taas tavataan, laitetaan kamera pois. Eli päivän haaste. Tänään. Kun vaan nyt mua. Älä saamari. Eli tämän päivän haaste on hole in one haaste. Tää on kolmas väylä Hillsin kentällä. 145 pelas. About. Tää väylä. Ja meillä on molemmilla 50 palloa. Eli 100 palloa yhteensä. Jotenkin pitäisi saada holari tehtyä. Jos kukaan ikinä katsoo Euroopan tuurin sitä nykyään DP World Touri kanavaa, ne tekee sen haasteen. Viimeisimmäksi taisi olla Justin Thomas ja toi Rory. Ja ne ei saatu 100 pallolla. Niin saako Allu ja Andreas kukka tänään? Mitä takia sä luulet, että saada? Onko sulla yhtään holaria? Ei. Pelissä. Lasketaanko? 2K, mullakin on pari siinä. Joo, tänään voisi olla se eka. Mut kelaas me saadaan se videolla. Kyllä me ainakin yritetään, jos ei muuta. All right. Hei, we got one on the green. Se oli mä katsoin, että se oli pidempi. Okei, me tiedetään, että siellä on tollanen mäki. Oikeat jos hakee. Okei, mutta jos sen pitäis... Ei. Mikä maila sulla? Mullakin. Oh, nyt on päin. Ei, mut lähti oikealle. Kato. Siinä on tommonen pieni slouppi. Ne on hirveesti tässä mulla. Kyllä nyt alkaa olemaan mitta. Nyt alkaa olemaan mitta. Se pitäis... Ei saamari, mulla on niinku 5 metrin päässä muutama jo. Nyt pitäis vähän vielä.
Oi että, mulla onko slapa ihan täysin. Ei mun mielestä JT tollas tehnyt. Ehkä ne ei näyttää sitä. Nyt on hyvä. Oli hyvä osuma, mutta se käyny! Saamari on hyvä osuma. Hei nyt. Ei, se on pomppu. Hei. Tiedätkö mitä? Mä otan ihan ison mailan. Mutta sellaisia 3/4 swingejä. Ei. Ei yhtä. Mulla menee taas niinku oikealle nyt kaikki. Ei käänny. Ei se kääntynyt. Nyt. Mitäs mitta? Ainakin me pommitetaan tuota greenia tällä hetkellä. Ei se vaatinko se 20 palloa? Hei, mutta toi on 5 metriä. Niin. Mutta noin pysää. Niin, me tarvittais rullia. Joo, ei. Mä yritin niinku takajalat. Joo. Silleen, rullaa. Se on lähin tähän mennäs. Se voi olla, että noin meidän ekat on aika kaukaa vielä. Joo, mä... En tiedä. Ei, mä voinhan nyt... Off-season training complete. Osaispa vähän edes kiertää niitä palloja silleen miten haluaa. Niin. Ei sillä nyt. Oho! Katso! Tuo tuli draw. Mistäköhän se tuli? Jos se ottaa sen pompun. Pitkä. Tiedätkö mitä toi rullas? Mikäs tässä on nyt neuvoksi? Siis tuntuu vaan, että se niinku alue pienenä sen kupin ympärillä. Siis se oli menossa sitä päin. Mutta se oli taas draw. Minne se käänyt? Mitä jos yrittää vähän tahalteen feidiä? Kato. Siinä on feidi. Ei vaan riittää okei, se pitää vaan lyödä vähän kovempaa näköjään. Mikä on se muoto? Mitä se lähti noin hyvin? Mitä? Come on! What the f is that draw? Kun se menee suoraan kuppi. Okei, okay, fine. Play the draw. Play the draw, Allo. Play the fucking draw. No eihän se nyt tuu sieltä. This might be it, Jim Nance. Ei. Horse shit! Hevosen kakkaa. Taas. Play the draw. Play the draw. Se tulee vahva, sä tiedät minne se menee. Nyt alkaa olla sellainen kypsyysaste 8/10. Tiedätkö mitä? Se oli aika lähellä. Ja se oli aivan karsea osuma. Sä tykkäät sinne oikealle mennä. Joo. For right! Se on päivän aika metsää. Se meni vielä enemmän. Come on.
Eikö mä puhu itelläni? Nyt! Ei. 2/3 pallo olisi varmaan mennyt. Aika hyvin mulla toi vasen etureuna pommitettu. Siis mulla on sellainen kuva, että toi lippu näyttää paljon pidemmältä mitä se on. Pitäisikö me mennä kattoon? Siis varmaan kaikki nuo pallot on 5 metriä siitä oikeasti. Kattikaa mä pidän mun follow through. Noin. Andy Cock, käänny! Tää itse asiassa pitää pelata tuolta vasemman kautta, koska toi tuuli painaa aina. Ei se tuu takas sieltä. Come on! Hei nyt! Sä teit mitä sanot. Hittakö se tyssää? Se jää siihen niinku ennen. Onko sillä, että se on vähän ylämäkeä se rinne? Niin. Hyvä väylä valitsit. Eli toisin sanoen meillä on vielä koripallo ja mennään sen seuraavalle väylälle. Tätä sen viereen chippaa, yritän saada siinä liidellä kymmenen. Ei onnistu. Nyt! Nyt! Se oli suoraan sitä päin. Mut tiedätkö, mä epäilen toi silti joku 5 metriä. Siksi mä otan 6 lapa kiinni ja vaan lyhyt swinge. Ei se hirveen matalaa, mutta se on hyvä lyönti. Oh my god. No, nyt on ollut 2 suoraa päin. Mitä vittua? Minä olen pyrkää. Kalaa. Tässä alkaa loppu pallot kesken. Ei vittu. Funtsitaan nyt vähän. Noin helvetin hyvät vedot, niin niille ei tee mitään. Nyt! Käänny! Joo, sun karka oikealla. Ollaan kaukana siitä 3,5 metriä sisään. Aukas lapo. Tää on hyvä päätös. Vikalla pallolla. Alas. Se oli niinku pin high. Ei tänään. Ei tänään. Mennään kattoo. No niin, pallot lyöty. Ylläri. Ei tullut holaria tällä kertaa, mutta kyllä me lähellä käytiin. Mä sanoin, että me oltais voitu käydä lähempänä. Ois halunnut käydä lähempänä. Joo. Onks sun green harppua? En mä lyö greenille. Eihän me ollut lähelläkään. Ei juu, kattokaa tätä. Oli, se joka meni yli. Mut sit on niinku hyvä sille, alas tuli jälkipallo, alas tuli jälkipallo, alas tuli jälkipallo, alas tuli jälkipallo. Kumman luulet, että tää nää oli? Mun mielestä meidän molemmilla oli yhdet, jotka meni tällä pin high. Joo. Ei mitään, haarukka käteen ja... Eli
pallot kerätty, divot korjattu, suunnitelma on seuraava. Alastulojäljet korjattu, huomaat kello aika lailla 10. Voi tulla uudestaan, mutta mä tarvin semmosen henkisen paussin tästä ainakin 4 viikkoa. Joo, no meillä on... Nyt ois hyviä mailoja myynnissä. Video olisi tässä tällä kertaa, että ei tästä niinku tän parempaa tuu. Kiitos Kurk, saatiin tulla tänne. Ja kuten aina, tilatkaa se kanava, heittäkää peukkuu, jos tykkäsitte tästä videosta. Menkää seuraa kukon OnlyFansia ja mun IG:tä. Me nähdään ensi kerralla. Peace!